Avaa ensin selaimesi ja etsi video, jonka haluat ladata. Kuten näet, latauspainiketta ei ole, joten etsi 3 pistettä vasemmasta yläkulmasta ja klikkaa niitä. Etsi kohta lisää työkaluja, sitten kehittäjätyökalut ja nyt näet kehittäjäkonsolin. Varmista, että olet verkkovälilehdellä ja voit halutessasi vaihtaa konsolin sijaintia. Toista sitten videota muutaman sekunnin ajan. Sen jälkeen odota hetki, kunnes kaikki latautuu konsoliin. Kirjoita sitten suodatinpalkkiin mime equals video. Sen jälkeen klikkaa koko vaihtoehtoa kahdesti, jotta näet suurimman tiedoston, ja klikkaa sitä sekä napsauta sitä hiiren oikealla painikkeella. Mene sitten kopioi kohtaan ja valitse kopioi URL-osoite. Avaa sitten uusi välilehti ja liitä linkki siihen. Ennen kuin painat Enteriä, sinun pitäisi löytää juuri tämä merkki ja range sen perässä, poista se ja kaikki sen jälkeen tuleva. Nyt lataa video ja palaa Drive-välilehteen. Nyt suodatin osiossa vaihda video äänellä ja tee sama asia. Kopioi suurimman tiedoston URL-osoite ja avaa uusi välilehti tai käytä aiempaa. Tee samalla tavalla kuin aiemmin poistamalla merkki ja range sen perästä sekä kaikki kuten aiemmin. Odota nyt, että kaikki latautuu. Avaa nyt mikä tahansa videonmuokkausohjelma, kuten se, jota itse käytän, eli CapCut. Tuo video ja ääni ohjelmaan ja vie ne ulos.